Moi, Makets täällä. Martinex myy arcadein tosisistejä peliohjelmia ja pelitarvikkeita. Tutustutaan vähän tarkemmin. Tässä mulla on A1 ja A2 plasterit. A2 plasteri toimii akulla ja taas A1 plasteri toimii paristoilla. Nämä on paljon helpompia ja paljon tarkempia, kun sä pelaat räiskintäpelejä. Ja lisätarvikkeista meiltä löytyy näppäimet, jotka tulee sun puhelimen näyttöön kiinni, liipasimet ja kahvat, mitkä tekee sun puhelimesta pelikonsoliohjelmien tuntuisen. Ja saat nämä kaikki kätevästi tässä Battle Pack-paketissa. Tätä mä suosittelen. Ja sitten on vielä nämä tosi kätevät latauskaapelit, jotka löytyy jokaiselle puhelintyypille.